myös Sam Smith. Valheenpaljastuskoe, se on alkamassa ihan hetken kuluttua. Pakko Toni kertoa, että viimeiset pari viikkoa niin Timpan kanssa ei onnistuttu kovin hyvin valehtelemaan. Ilmeisesti kerran onnistuttiin huijaa. Oltiin taas Ulla kanssa ennen lomia todella hyviä huijareita. Katsotaan miten käykö Toni ja Viki on tällä paikalla, että onnistutaanko valehtelemaan vai ei. Parisi kevät ja kappaleen odotus ja heti sen jälkeen valheenpaljastuskokeen väittämät.